Olitko sä nukkumassa, Noma? Niin. Odotas, sulla on nenässä vielä. Niin. Noin, noin. Kellahdat sä ihan. Ihan noin. Niin. Niin sua tyyppiä. Noin. Erästelyn sauna. Siinä on se kuuluisa Aittokosken kanootti, joka piti hakata palasiksi, että sieltä sai keulamelon ja niin. Keulamelonta on vaarallista. Kuva. Sanomme terveisiä. Okei. Terveisiä Riitalle. Tässä on, joo, terveisiä Riitalle. Maailma kylässä täälläkin. Niin. Mä voin näyttää. Tossa on ruokaa. Jounta ja Ville. On... Täällä on Jounta Ville. Täällä on pojat. Ville. Maailma moi. Kylässä täälläkin. Niin. Kyllä. Terveisiä koko Suomelle. Onnea 100-vuotiaalle Suomelle. Hyvä. Yes. Joo. Silloin just hyvä linja. Täällä pitäisi pysyä täällä. Tää on ihan totta ja... Koko. Joo. Kattoo Aittokoskea. Se on hyvä aina katsoa se. Muutkin tulevat katsomaan Aittokoskea. Sitten käännyt vasemmalle. Se sopii mulle.